päätöksenteko. Me nähdään, että siellä on vaan valkoisia keski-ikäisiä miehiä päättämässä asioista. Ne on ollut yli 20 vuotta siellä toimimassa. Meidän näköisiä ihmisiä ei paljon näy, vaikka Helsinki on aivan älyttömän monikielinen, moninainen ja monen näköinen kaupunki. Mutta meidän näköisiä ihmisiä, meidän tasoisia ihmisiä ei ole siellä puhumassa. Siellä on suurimmaksi osaksi korkeasti koulutettuja yrittäjiä, valkoisia, keski-ikäisiä miehiä päättämässä meidän asioista. Mm. Ja tämähän, se ongelmahan on siinä, että sit, kun sitä päätöksentekoa tehdään, niin siinä ei olla huomioitu näitä vähemmistöjen, niin kuin vähemmistöjä ja vähemmistöryhmiä. Et sama asia, kun katsotaan vaikkapa jotain, mitä mä sanoisin, jotain niin kuin ongelmia, mitä ihmiset, joilla on kommunikaatio-ongelmia tai muita, jotka ei pärjää edes arkipäivän niin kuin asioissa jossain julkisissa tiloissa, niin syy, mikä siinä on, on taas se, että sitä on ollut tekemässä vaan niin kuin sellaiset ihmiset, joilla ei ole ollut mitään, niin kuin, mitään niin kuin kommunikaatio-ongelmia tai mitään muita tällaisia. Et siinä ei olla otettu huomioon, kun taas jos siinä ryhmässä olisi ollut edustaja jostain järjestöstä tai joku sellainen sen niin kuin ongelman tai vian tavallaan haasteen nimenomaan edustaja puhumassa, niin siinä oltaisiin otettu huomioon myös ihmiset, joilla on kommunikaatio-ongelmia tai muita. Eli joku, joka on ollut siinä yhteisössä tai ymmärtää, että mitkä ne haasteet on sieltä niin kuin yhteisön sisältä eikä ulkoa päin. Nimenomaan. Silloin nehän niin kuin huomioi kaikki. Ja saadaan tehokkaampia ratkaisuja. Exactly. Ihan sama, mikä se ongelma tässä on. Nimenomaan. Mutta entäs, miten se, että jos joku on, mitä tämän sanoisi, joku vaikka kuuluu johonkin tiettyyn, tai siis tosta äänestyksestä, että se on kuitenkin demokratia ja ihmiset saa kuitenkin vapaasti äänestää. Jos ne haluaa sen keski-ikäisen äijän sinne, niin onko se sitten rasismin teko? Tai en mä silleen, niin kuin, tai mä vähän kärjistän tässä asiaa, mutta jos joku nyt, mä ajattelen vaan niin kuin englannissa sanoo play devil's advocate, että onko se sitten rasistista, jos joku äänestää valkoisen keski-ikäisen miehen sinne? Ja, siis ei missään nimessä, mutta ongelma tavallaan on se, että mun näköisiä ihmisiä, meidän näköisiä ihmisiä ei ole ehdolla. Ihmiset ei, meidän niin kuin näistä ongelmista ei paljon puhuta. Et mun mielestä, kun näistä ongelmista puhutaan, niitä tuodaan esille ja niitä ehdokkaita on paljon, niillä on osaamista, niillä on ymmärrystä asioista, niin sen perusteella ihmiset niin kuin osaa valita tietynlaisen, kun taas se, että siellä on vaan niitä keski-ikäisiä yrittäjiä, valkoisia miehiä, niin ja eikä muita, niin ketä sä äänestät? Sun pitää äänestää jo joku niistä. Mm. Että me tarvitaan mahdollisimman paljon niin kun, eikö sitä ole lisääntynyt eri, nytten lähiaikoina? Joo, onneksi. Joo. Mutta sitä niin kun tarvitaan lisää. Että esim. Me ei hirveästi näy päätöksenteossa ihmisiä, joilla on vaan esim. Ammattikoulutus. Tai ihmisiä, jotka tulee vähätuloisesta perheestä. Että siellä suurin osa niistä, joita on niin kun, jotka on päättämässä meidän asioista, ne on yrittäjiä, korkeasti koulutettuja, valkoisia miehiä, joilla on, niin kuin, suku on tehnyt yritystä tai jotain. Et tulee tosi niin kuin, korkealuokkaisista perheistä. Mutta voikohan siihen johtua myös se, että jos mä oon niin kuin, vähän tuloinen ja joka päivä mä joudun miettimään siitä, että miten mä saan just sen leivän pöytään niin sanotusti, tai miten mä pärjään ensi kuussa, niin silloin mulle ei hirveästi niin kuin aikaa tai kapasiteettia antaa takaisin yhteiskunnalle, kun mä yritän vaan niin kuin selviytyä tässä. Ja sitten ne ihmiset, jotka taas voi paremmin, niin ne on silleen, että hei, mun ei tarvi miettiä, missä mä elän ja häiritäänkö mut pois ja saaks mun lapset niin kuin ruokaa. Niin mulla on tätä aikaa. No okei, mä mietin vähän sen yhteiskunnasta, että mitä tähän voisi parantaa. Voisiko toi olla niin kuin merkitystä siihen? Siis sehän, toihan on niin kuin tutkittu asia, että toi vaikuttaa, että suurin osa äänestäjistä on korkeasti koulutettuja ihmisiä ja hyvätuloisia ihmisiä. Et mun mielestä, niin kun me katsotaan USAa, niin politiikka ja vaaleja, niin siellähän niin kun kans on äänestämässä sellaiset korkeasti koulutetut ihmiset, koska siellä edustaa vaan niitä tietynlaisia ihmisiä, niin henkilöt, jotka tulee matalaa niin kun luokkaisista perheistä, niin, tai matala tulosista. Niin, tulosista nimenomaan perheistä,
niin siinä tilanteessa sä et näe ketään sun kaltaisista ihmisistä puhumassa siellä. Se pidetään tosi kaukaisena asiana. Mm. Näin ollen niitä ehdokkaita, samankaltaisia ehdokkaita pitää olla, jonka kanssa pystyy samaistumaan, jonka myötä tietää, että okei, mun ääni tulee kuulumaan siellä. Ja niitä pitää saada niin kuin aktiivisiksi äänestäjiksi puhumalla näistä ongelmista, että hei, että jos sä et äänestä sun kaltaista ihmistä tai ihmistä, joka on sun mielestä niin kuin hyvä poliitikko tekemään päätöksiä sun puolesta, niin sitten siellä oikeasti on tekemässä vaan niitä valkoisia keski-ikäisiä miehiä. Ja sun ääni on poissa sieltä ja tavallaan ne päätökset, jotka sit tulee voimaan, niin on sulta pois, koska sit sulle tulee taas niitä ongelmia, jonka kautta sun pitää niinku selviytyä elämästä, koska sun ääni ei kuulunut siellä ja sun niinku elämäntilannetta ei huomioitu. Tuli vaan mieleen noista keski-ikäisistä valkoisista miehistä. Miten se menee? Keski-ikäinen heterovalkoinen mies. Se on semmoinen, mitä tosi usein käytetään niin kuin vihervassareissa. Mä oon ollut tuolla Özberkan ja Mahadurassa, niin sitten ne käyttää myös tuota termiä. Se on aika huvittava. Mutta mä mietin vaan silleen, että se on ehkä myös osittain, sanoisit sä myös, että se on osittain myös meidän vika. Me, jotka äänestetään, niin kuin, jos mä kuulun siihen kategoriaan, jos mä haluan itse niin kuin mun kaltaisia ihmisiä, jotka ymmärtää mun taustoja, mistä mä tuun, niin eikö se ole munkin velvollisuus itteni kohtaan, että mä myös äänestän, ja sehän on just se haaste siinä, että alhaisemmat tuloluokat, ei silleen, että mulla ei rahaa, mulla on tosi paljon rahaa, no ei, mutta siis pointtina vaan silleen, että myös ne niin kuin maahanmuuttajataustaiset tai jotka tulee lähiöstä tai tällaiset, niin niiden pitäisi äänestää enemmän. Ootko miettinyt, että miten me saatais enemmän sellaisia äänestäjiä aktivoitumaan? Mä itse asiassa luin sellaista. Mä itse nyt nuorisoalalla ja sitten luin nuorista, jotka niinku ei äänestä ja miksei äänestä. Ja ne saattaa olla tosi poliittisesti niinku aktiivisia silleen, että puhuu ympäristöasioista ja tasa-arvosta, mutta sitten ei välttämättä tuu ihan sinne äänestyskoppiin asti ja kirjoita sen äänen siihen. Ja miten oot sä niinku miettinyt, että miten me saatais tällaisia ihmisiä äänestämään? Tää olisi mullekin mielenkiintoinen. No, toi on kans hyvä kysymys, ja mä en ehkä menisi syyttää niitä ihmisiä. Nimittäin monet pitää politiikan tosi kaukaisena asiana, ja sellaisena niin kuin, taas tää sama termi valkoisten keski-ikäisten miesten niin kuin, tehtävänä. Eli mun mielestä niistä ongelmista pitäisi puhua erilaisissa tapahtumissa. Musta oli hienoa, että esimerkiksi, mä en tiedä miten muiden niin kuin, yhteisöissä tämä tapahtui, mutta afganislaisten yhteisössä niin 2019 eduskuntavaalien aikana niin järjestettiin tosi paljon tapahtumia, missä vaalipaneeleita vai? Nimenomaan. Joo. Ja just niistä tällaisia tapahtumia, missä kerrottiin vaaleista kaikki perusasiat. Puhuttiin puolueista, miten erilaiset puolueet ajaa tiettyjä asioita. Ja sen myötä ihmiset ymmärsivät niin kuin puolueista enemmän siitä, että mitä asioita puolueet ajaa, ja tiesi, että okei, näillä vaaleilla on oikeastaan paljon merkitystä, ja mun pitäisi käyttää mun ääntä. Et mä mieluummin niin kuin, toisin niin kuin, tällaisia tapahtumia enemmän. Siis ei vaan niin kuin ihmisille, jotka tulee erilaisista taustoista, vaan ihan suomalaisille, niin kuin kaikille suomalaisille, no matter, onko sä valkoinen, tumma, keltainen, muslimi, kristitty, juutalainen, niin kuin kaikille suomalaisille, nuorille ja muutenkin kaikille niin kuin, eri tasojen ihmisien niin kuin, yhteisöjen sisällä puhuisin näistä asioista ja kertoisin, että miksi on tärkeää, että sä, niin kuin, ja miksi justiinsa sillä yhdellä äänellä on aivan älyttömän paljon merkitystä.